No niin, se oli sitten se viesti. Oli vankila. Vankila. Sillan alla vankila. Mitäs? Nimenomaan. Kato, tässä on tällaisia metallipalkkeja. Ne on vähän niinku kalterit. Okei. No tää rupee nyt sitten selvittää aika. Eli siis niinku nyt mä veikkaan. Se on metallirakenteinen. Siinä on tollaista niinku erilaista palkkia. Okei. Arttu tai hahmottuu, mutta eli siis se on jonkunnäköinen varmaan masto. Mut miten niinku, miten mä voisin yllättää mun vieraitani mastolla? Maassa, jossa on keksitty käsittääkseni kännykät ja näitä mastoja, eihän siinä niinku, ehkä se ei sitten kuitenkaan ole se masto. Mysteerimiehen masto. Mutta jotenkinhan se liittyy niinku nyt. Se, joka sitten tähän silta, miten silta voi olla vankila? Nyt mä, se on varmaan kato joku sellainen siirrettävä silta, että kun mä meen jossain, niin mä hinaan sellaista valtavaa terässiltaa mukana, niin soutuveneellä esimerkiksi, niin sitten mä pystyn yllättämään kaveritkin, me voidaankin kävellä yhdestä saaresta toiseen saareen. Kuulostaa aika työläältä puuhalta sekin. Vankila. Ihminen on vankina jossain. Kaapattu, siepattu, en minä. Ei. Vankila. Päästä pois, ei.